Äijät, taas on se aika vuodesta, kun mä teen Fortnitea kännissä video. Mä kuvasin viimeksi, kun mä pelaan Fortnitea kännissä joku kuukausi sitten. Ja se oli aika hittivideo. Joten nyt me tehdään uudelleen. Eli tosiaan yksi tappo on yhtä kuin mun pitää juoda yksi bisse. Ja tällä kertaa mä varustautunut vähän paremmin, kun nimittäin mä ostin lavan bissejä. Mutta tosiaan tässä videossa me juodaan maksimissaan 10 bissejä, koska mä rehellisesti haluan kuolla tähän näytön ääreen. Ja ai niin, nyt mä kuvaan jokaisen bisse, mikä me juo. Kattokaa millainen maski mulla. Oota, mä en saa juotu tästä, mä tää vähän leikellä tätä. Nonni. Ja tosiaan mä haluan sanoa tähän video alkuun, että mä en suosittele alkoholia kenellekään. Varsinkaan kenellekään alaikäiselle missään nimessä. Mä oon ite täysikäinen, joten mä en tee mitään väärää. Mä en halua olla vastuusta ja juomisesta, joten älkää ottako missään nimessä tästä videosta malliin. Mutta nyt kun on alkulähestytykset mennyt, niin eiköhän mennä blokaamaan. Käytä tää koodi Realmanko Fortnite Item Shopissa. Mulla meni tähänkin video 30€. Mä en oo taaskaan pelannut hetkeen Forttiin. Mä oon rehellisesti ollut kipeen tästä viikon. No mulla oli tarkoitus tänään mennä salille tai tehdä jotain järkevää. No eipä ookaan vaan, me menen dokaan friendien kanssa. Ja tosiaan ennen kuin te luulette, että mä oon kuin ihan alkoholisti, niin aina jos mä teetän Fortnite kännis videon, niin mä oon muutenkin menossa dokaan. Eli varmaan joka päivä. Ai, mennään johonkin rauhalliseen paikkaan. Mennään tonne, toi näyttää ihan sika siistiltä. Okei, mä nautin nyt yhden bissen, vaikka mä en oo saanutkaan tappoa. Koska mä tiedän, että laitatte tällä sekunnilla like videolle ja kommentoitte jotain positiivista. Rehellisesti kommentit tuo mulle motivaatio tehdä lisää videoja, vaikka mä en aina vastaakaan kaikkea kommenttia, mutta mä lupaan. Mä luen ne. Okei, kiitos kun laitoit liken, nyt mä juon yhden bissen. Okei, rehellisesti, tietääks te yhden jutun, minkä mä tajusin nyt? Toi maski näyttää ihan sika tyhmältä. Tässä on tyyppi. Palkale. Okei, mä oon ihan varma, että Fortnite on koodannut, että mulla tulee tää extra helppoa vihu, että mä saan dokaa enemmän. Ja jäi! Pitääks mun nyt jo juoda toinen bisse? Okei, mennään tonne. Tuolla me juo yhden bisse. Täällä ollaan käyty luuttaa. Mikä tää nyt on? Okei, ihan sama. Tuolla menee tyyppi muuten. Voisko tää bisse nyt lopettaa tää kuohumis, että mä voin juoda tää? No niin, nyt juodaan bisse. Okei, sori äijät, ei mennyt ihan ykkösellä. Okei, nyt mä juon tän loput, kun mä leijailen ilmassa. Älkää nyt ampuko, mä sain just juotu mun bisseä, heti tulee luotiin. Kaksi bisseä mennyt alas, älä. Ai, mä en tiedä, onks mä kännissä vai johtuuko tää siitä, että mä en oo hetkeä pelaa Fortti, mutta mä en rehellisesti osaa yhtään pelata. Kattokaa kuin leija Lamborghini mulla on ammu. Kuka tää nyt on? Tuu vaan. Oi, melkein sain ton. Okei, okay, Pleasant Bites, eikä Piazza. Toi paikka ei oo ikinä pettänyt mua. Okei, okay, tuolla oli tyyppi, mä näin. Ja siitä yksi bisse. Miks mä en pääse hyppää? Onks tää Fortnite-tyyppi kännissä? Okei, okay, tässä on uusi tyyppi, mä tapan vielä tän. Ja sitten me juodaan kaksi bisseä. Eiku asat siellä? Jää. Ja nyt mun pitää juoda kaksi pisseä. Okei, mä en ehkä ala puske. Ai, no niin, kaadetaanpas eka tuon lasiin. Okei, et nyt lähtee eka bisse. Jos rehellisi ollaan, mä en jaksa nyt laittaa tota maskia päähän. Joten me juodaan nyt tää ilman maskia. Toivotaan, että tää tyyppi, joka kävelee tässä ei löydy. Okei, tossa tulee tyyppi. Ei voi mahdollista, että tää huomas, mutta mä haluan juoda lisää bisseä. Päin. Mulla on rehellisesti vielä puolikas bisse tossa lasissa, sit mun pitää vielä juoda kaksi bisseä siihen päälle. Okei, nyt jatkuu tää eka puolikas. Mun pitää vielä juoda kaksi bisseä. Tää on pahin haaste, mitä mulla on ollut hetkeä. Pahempi kuin joku voita peli Fortniteissa haaste. Älkää ampuko! Oi! Ha! Mistä tää tulee kaikesta läpi? Mitä tää tulee kaikesta? No niin, ja nyt lähtee neljäs bisse. Ja näin, siitä neljäs bisse alas, mitä helvetti. Ja sitten viides. Ja siitä viides alas mä alan olla ja pikkuhiljaa käynyt. Ai, että me mennään vielä yksi peli, tästä ei tuu mitään muuta. Tässä on todistettu, että mä oon juonut 5 bissejä ja siinä on 5 tyhjää tölkkiä, kattokaa yhdessä on mitään. Okei, vedetään vaan hotroppi tonne paikkaan, mä en tiedä mikä toi paikka on. Mulla heiluu jo sen verran päässä, että katsotaan saaks mä slädää tonne. Ei, mä en jaksa, että mä sain tapoa. Okei, mitä mä teen? Mikä tää paikka ei on, missä mä oon? Mä en oo varmaan ikinä ollut tää. Okei, mä meinas just tippuu tosta reunaan. Okei, miten mä pääsen alas? Mä hyppäänkö tähän? Ja ei, okei, en mä kuollu sentään. Oh, okei. Ai niin, tässä voi rakentaakin. Okei, mä mitä?
Peter Griffin! Älä ammu! Miksi mä oon niin aggressiivinen? Mä jakso juoda pisse, mun pitäisi juoda vielä 2 lisää. Okei, ihan sama, mä juon vaan yhden nyt, mä jakso juoda kahden. Ja mä jakso laittaa tota maskiika päähän. 6 pisseä mennyt alas. Täällä on tyyppi. Mitä se on jo tässä? Okei, mä en nyt oikeassa rehellisesti osaa pelaa tätä peli. Okei, okei, tää hittas mun yhden sikat. Häh? Miten helvetissä mä kuolin?